oon Henna ja meidän tiimi on nyt tekemässä tällaista galluppia nuorten rahankäytöstä. Ja meillä on nyt tässä takana Meripuorin lukion oppilaita, joilta me nyt vähän sitten kysellään niiden rahankäytöstä. Eli kuka sä oot ja missä sä asut? Että onko sä niinku vanhempien luona vai yksin asut vai? No, mä oon Anna ja täytin just vähän aikaa 17 ja mä asun mun vanhempien ja pikkusiskon ja meidän koiran kanssa ihan kotona vielä. Mä oon Iida, mä oon 18-vuotias ja asun yksin. Mä oon nyt asunut puoli vuotta yksin. Mä oon Ville ja mä asun vanhempien kanssa ja 16. No, mä oon Jossu. Ja mä oon nyt 18 just täyttänyt. Ja mä asun mun vanhempien tykönä, vaikka mä haluaisin asua yksin, kun se olisi niin paljon kivempaa. Onko sä niinku tällainen nuuka vai onko sä sellainen tuhlari vai millainen niinku rahankäyttäjä sä oot? No, itse mä pidän itseäni aika semmoisen niinku järkevänä rahan käyttäjä, mutta aika monet sanoo, että mä olisin niinku nuuka. No kyllä mä aika nuuka olen, mutta myös haluan tuhlata välillä rahaa. Käyn baareissa ja elokuvissa joskus kavereiden kanssa, niin silloin sitä menee yleensä vähän enemmän kuin tarvis mennä. No en mä kyllä hirveästi rahaa käytä, koska kaikki on ihan liian kallista. Ei semmoista turhaa. Jos käyttää paitsi peleissä, niin saattaa vähän mennä. No, huoleton varmaan, kun mun elämäntyylikin on vähän semmonen huoleton kuin niinku jolo. Joo, tänään baariin sitten. Joo, tänään on keskiviikko Amarillossa halvat juomat. Niin, mut semmonen niinku jolo-juttu, silleen niinku, et joulun valssia, silleen Maksaa sun opiskelut. No, mä maksan kaikki mun koulutarvikkeet, että kun mä käyn ostaa koulukirjoja, niin mä ostan kaikki käytettynä ja mä oon säästänyt niihin rahaa pitkän aikaa. Ja sit mun vanhemmat tietysti maksaa vaan mun asumisen, niin muuten mä hoidan kaiken itse. Vanhemmat maksaa koulukirjat, mutta muuten kyllä ihan itse maksan kaikki muut. Vanhemmat sen maksaa vissiinkin. äiti tai isä, enkä mä nyt paljon sinä opiskelekaan. Mä näin rikkaan miehen, saa paljon rahaa. Ja saatko jotain viikkorahaa tai muuta? Ihan sellaisen pienen summan, en kauheasti. Mä en vanhemmilta saa kauheasti rahaa, että mä saan joku 100 euroa kuukaudessa, mutta sitten Kelalta mä saan kuitenkin opintotuen ja asumistuen ja silleen. En. No, saatko sä jotain rahaa jostain? Kesätöistä ja muusta semmoista. En hirveästi mitään rahaa tule. Saan mä. Ja sit jos mä ei viikkoraha riitä, niin mä pyydän isältä lisää pappa. Mihin kaikki sun rahas sit niinku menee? Lähinnä mä ostan niitä koulukirjoja, ei mulla muuta oikein. No, jos välillä jotain semmoista pikkusta ja sit pelejä välillä ja jotain muuta vastaavaa. Ehkä vaatteita. Mä käyn juomassa ja sit mä käyn shoppailemassa ja sit mä käyn laittaa vähän kynsiä ja hiuksia ja ripsiä ja sit kaikkea semmoista. Harrastatko jotain? Meneekö niihin rahaa vai maksaako vanhemmat vai millä? No, mä tykkään lukea kirjoja, niin mä käyn kirjastosta lainaas niitä ja sit se ei maks mitään ja sit jos mä en vielä muista palauttaa ne ajoissa, niin aika edullinen harrastus on kyllä. No, mä käyn kuntosalilla ja kaikkea, että just leffassa käy ja silleen rahaa menee just niinku leffaan ja sit noihin kuntosalikortteihin. Kilpaurheilua harrastaa ja myös siinä samalla sit pelaamista. Et siinä menee se pelaamiseen ja kaikkea siihen, niin enimmäkseen just tietokoneen ja konsolin, niin niihin menee omat rahat, jos sit on, ja vanhemmat maksaa sit kaiken urheilun semmoisen harrastuksen. No kyllä mä käyn silleen tanssimassa ja viikonloppuisin ja viikolla. Niin siis baarissa vai? Niin, missä muuallakaan. Tässä oli näitä eri esimerkkejä nyt sitten nuorten rahankäytöstä, mutta mites sinä käytät rahaa?